Tervetuloa seuraamaan katsomaan Välkkeen joulutervehdysvideota. Hyvää joulua! Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta Outokummusta. Merry Christmas from Outokumpu. Frohe Weihnachten aus Outokumpu. Kaikille oikein hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta kaikille maailman lapsille. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta kaikille ihmisille maan päällä. Kiitos. Hei, haluan toivottaa teille kaikille oikein hyvää joulua ja oikein mukavaa uutta vuotta. Ja Merry Christmas and Happy New Year. Ja vieläpä Merry Christmas. Tosinnen no ojoirakapi no megashimasu. No toivotan hyvää joulua ja rauhallista vielä. Kaikille ihmisille. Toivotan omasta puolestani sinulle rauhaisaa joulun aikaa ja menestyksekästä uutta vuotta 2014.